Hyvää iltaa, murusni. Sitä ollaan länkillä. Täällä näinikään. Käytti, ei ole muutakaan tekemistä kuin käytti tupakkaostoksilla ja... Ja tälleen. Pärkkä pakkanen keli on parhaillaan ja tuntuu, että on vähän jäässä. Kuitenkin mulla on kerrospukkeutuminen on kyseessä. Että tälleen. Joo. Vaikka kävin ensin päivittäin aina kylälle ja takaisin. Niin siinä teki, olisi hyvä lenkki. Pysyis. Tuo. Peruskunto yllä. Että tälleen. Kesäksi pitää hoitaa polkupyörää. Siitä aletaan polkia. Tälleen. Mutta palataan nyt ihan niin kuin moikkaa.